Jesse is back. Jesse on taas YouTubessa, joka on sinänsä hyvä asia niille, jotka on aloittanut mua, mutta huono asia niille, jotka vihaa mua. Tosiasia. Mutta joo, mä tulin taas takas YouTubeen pitkän tauon jälkeen puoli vuotta ilman videoita. Mutta nyt mä poistin kaikki videot ja aloitan alusta. Ihan freshi uusi alku. Mutta niin. Mitä tässä on nyt kerrottavaa? Ei oikeastaan mitään, paitsi uusille tilaajille. Kuka mä oon? Mä oon Jesse. Mitä mä teen? En oikeastaan mitään. Paitsi mä oon kuitenkin 15-vuotias. Mä tykkään tehdä musiikkia. Ja myöskin rullata laudalla. Ja olla koirani kanssa ulkona. Varsinkin täällä mökillä, kun täällä ei ole mitään tekemistä. Paitsi kuvata itteensä. Ja niin. Mutta kuitenkin sinänsä siinä oli kaikki. Siinä oli kaikki kerrottava. Mutta kuitenkin mä jatkan tätä hommaa. Uutta videoa tulee sitten. Varmaan. Ei huomenna, koska juhannus, no varmaan sunnuntaina tulee tai lauantaina jotain pätkää. Vähän pitempää video kuin tää, mutta kuitenkin pitäkää hauskaa juhannusta. Te kaikki ihmiset siellä ruudun takana, ketkä katsotte tätä. Ja niin. Mutta niin. Pistäkää peukkua, tilakkaa, kommentoikaa ja kommentoikaa varsinkin videon aiheita, mitä mä voisin tehdä videolla, mistä mä voisin puhua, mutta joo. Nähdään ensi kerralla. Se on moro!